Morjes vaan. Pitkästä aikaa pieni temppu, nimenomaan pieni temppu, helppo ja no, mä näytän miten se tehtiin. Joo, tempun salaisuus on siinä, että on kaksi narua. On tää pitkä ja sitten on tämmönen lyhyt. Tämä lyhyt laitetaan tänne käteen piiloon jo valmiiksi. Ja sitten näytetään tätä pitkää narua. Taitetaan se tuosta kahtia ja pannaan tänne käteen. Ja nostetaan tämä pieni lenkki näkyville. Leikataan se poikki. Ja sitten hierotaan maagisia hieromisliikkeitä ja otetaan naru sieltä kädestä. Täällähän tämä pätkä on tietenkin piilossa, mutta ei niitä saa näyttää. Nyt semmonen. Moro.